Alun perin tulin Lappeenrantaan 3 vuotta sitten opiskelemaan kansainvälistä kauppaa Läpä-ammattikorkeakouluun. Työkseni mä oon projektipäällikkö vasta hiljattain perustetussa konsulttifirmassa nimeltä Mindblow Oy. Töitä mä teen pääsääntöisesti kotona, eli mä oon etätyöläinen. Asiakastapaamisia mulla on keskustassa yleensä noin yksi per viikko tai pari per viikko, mutta että tulee aika paljon tehtyä tosiaan etänä verkkopalavereissa sekä sit puhelimen kautta töitä. Täällä on hyvä paikallisliikenne, bussilla pääsen tosi hyvin keskustaan esimerkiksi tapaamaan kaikki meidän asiakkaita ja muutenkin palvelut on onnistunut etätyöläisen kannalta. Vapaa-ajalla mä tykkään tietysti viettää aikaa perheen ja ystävien kesken ja aika paljon myöskin luonnossa liikkuen. Mutta totta kai välillä on ihan kiva mennä ystävien kesken istumaan iltaa kaupungille. Mulla on myöskin koira, jonka kanssa mä tykkään paljon liikkuu luonnossa totta kai sitten ja jonkin verran käytetään näitä Lappeenrannan koirapuistoja. No oma kotihan se on totta kai paras paikka, mutta että myöskin keskusta on tosi kaunista aluetta ja koko se satama ja linnoitus, niin ihan älyttömän kaunista ja siellä on kyllä mukava olla. Nyt on otettu vastaan Lappeenrannassa tosi hyvin, että täällä on ihanaa sellaista eteläkarjalaista henkeä ja meininkiä. Meilläkin on töissä paljon lappeenrantalaisia yrittäjiä ja asiakkaita. Ja tosi hyvin on heidän kanssaan niin kuin mennyt ja aina on ilo työskennellä lappeenrantalaisten ja eteläkarjalaisten kanssa. Lappeenrannassa on parasta se, että täällä on tämmöistä niin kuin suurkaupungin tai isomman kaupungin palveluita ja meininkiä, mutta sitten kuitenkin luonto lähellä.